Paska. Mutta tämä vie voiton. Tämä voiton vie. Yhdysvaltalainen J.P. Paskaläjä on yhdysvaltalainen. Stellar Stonein alkuperä on hieman paskaläjä. Operaatio. Tämä peli suorastaan houkuttelee. Paska. Eli tässä on tää meen. Katsotaan tän nopeesti läpi. Rupeehan särkee per. Vesatukset, asetukset, pisteet, sit. Guit. Jotain vitun maaseutu. Paska, lajeluauleja. Ja tuo... No maitraajalle, tuossa on soitraajalle. Jaa, no niin, ja se lataa. Ketsä joku saatanan tuunattu? Saatanan... Voisiko joku kertoa, pääsikö... Saatanan pelaa... No... Lataa. Voi vittu, mä kuolen vanhuuteen. No niin, kiitos vittu. Perkele saatana. Mä oon saatana. Missä on musa? Ja nää ääniteostet. Kuunnelkaa. Okei. Ja sit on tuo ultrapaskaläjä. Mitä se siis, mikä on ultrapaskaläjä? Selittäkää. No ei! Nyt tullaan maaliin ja... Juurun paskaa. Olet viineri. Paskaa. Vesatukset on paskaa. Ja ainoa mikä kiinnostaa on paskaa.